Mä sain tämmöiset aivan ihanat kynnet. Tää kaiken kattava jalkahoito alkoi ihan jalkapesulla ja siihen käytettiin 2 erilaista jalkasuolaa. Tää oli mun ihan ensimmäinen kerta jalkahoidos ikinä ja tuntui kyllä tosi hyvältä. Tää henkilökunta täällä jalkahoitolassa oli tosi ammattimaista ja ystävällistä. Sillä aikaa kun mun jalat oli tuo vedessä, niin noi hoitajat valitsi noi kynsilakat jo valmiiksi. Sitten jalkojen huuhtelun jälkeen mä sain vielä tommoset ihanat jalkavoiteet. Ja samalla tuli jalkahieronta tuolta yhdeltä hoitajalta tehtyä. Sitten kun toi jalkavoide oli kuivunut, niin nämä hoitajat pääs lakkaamaan. Onko se muuten hoitaja vai miksikä näitä ammattilaisia pitäisi sanoa, jotka näitä kynsiä toteuttaa? No anyways, nämä oli todellisia ammattilaisia työssään ja kyllä mä nautin ihan sieluni kyllyydestä. Sitten noi vielä viimeisteltiin tommosella viimeistelylakalla ja sillä aikaa noi 2 muut hoitajaa alkoi tekee omia kynsiä, mutta näistä tuli kyllä ihan superkivat. Tykkään kyllä paljon.